Se olisi hyvä lauantai huomenta. Nyt olisi tänään tarkoitus vähän jatkaa matkaa ja lähteä kohti Ranskaa pikkuhiljaa ajelemaan. Nyt ei ole mitään tarkempaa päämäärää vielä katsottu, että mihin mennään. Ajellaan tuosta nyt Belgian läpi. Ja katsotaan nyt sitten, jäädäänkö tuon Belgian puolelle yöksi vai ajetaanko sitten suoraan tuonne Ranskan puolelle. Tosi nyt tässä tarkentuu pikkuhiljaa päivän aikana. Mutta ensin tuossa nyt meinattiin, että käydään vielä tässä Zeelannin, onko tämä nyt saari vai niemi, mikä tämä nyt onkaan, niin tuossa koetaan nyt jotain pohjoisosaa, niin se pitäisi olla tuommoinen kohtuullisen hienon näköinen hiekkaranta, niin meinattiin, että käydään siellä nyt vielä piipahtamassa ja katsomassa, että minkä näköinen paikka se on, ennen kuin lähdetään sitten jatkelemaan matkaa tuonne Ranskaan. Mutta katsotaan hetken päästä, että miltä tuo ranta näyttää. Maisa ihan innoissaan tästä rannasta. Tää oli joku tämmönen Banjastrad ranta, mikä on täällä vähän niinku pohjoispuolella tätä saarta. Ja tänne oli koirat sallittuja, kunhan ne on narussa kiinni. Ai, ihanaa hiekkaa on! Jes! Ihanaa hiekkaa! Joo! Oliko ihanaa? Oho! Oi, nyt jäi naru tolle. Aika pitkä hiekkaranta. Tossa tollanen pato. Niin, että talolla pian. Vete meni kokeilemaan, että onko kylmää vettä. Hei, älä hauku! Mitä sä haukut siinä? Ei! No ei haukuta. No ei se mennyt mikään hätä oo. Hei! Sä oot ihan hiekassa! Maissa! Tästä vielä hyvin näkee, kun tuolla on noin omakotitalot. Niillä ei ole mitään merimaisemaa. Täällä on nämä vallit. Vallit, koska sitten toi merenpinta on pikkusen yläpuolella tuota maanpintaa. Toi lähtee tosta alas toi tie tonne rannalle. Zeelandilta pois, niin tää on tää silta, niin tää on maksullinen. Katsotaan, miten tää nyt onnistuu. €7.45 oli ilmeisesti. Sieltä ei tullut vissiin mitään kuittia. Ei. No oli kortti vaan sit siihen ja... tunneli. Mä ajattelin, että me päästään merimaisemaan katsomaan.
Ei päästy salli. Tää olikin tunneli. Just. Nyt ollaankin sitten. Nyt ollaan Belgian puolella. Mikäs tossa on? Kaupungissa on 50. Motorilla 120. 70 oli niinku taajama ulkopuolella. Nyt käytiin siellä Koesissa ja sitten oltiin yötä siellä Versemeerin camperparkissa. Se oli ihan hyvä ja meillä ainakin Maisa tykkäsi siitä kovasti, kun siinä oli vähän semmoinen oma piha, niin se pystyi olemaan siinä pikkusen irti, niin se tykkäsi siitä kovasti. Nyt me jatkettiin matkaa, me käytiin tuolla nyt vielä sen Zeelandin siellä pohjoisosassa rannalla vähän kattelemassa maisemia ja pääsi koiratkin sinne vähän, tai Maisa pääsi kaivelemaan sinne vähän hiekkaa, se tykkäsi siitäkin kovasti. Ja sieltä nyt sitten lähdettiin ja tosissaan Zeelandilta tultiin pois nyt sen tunnelin kautta. Ja nyt ollaan täällä Belgiassa itse asiassa menossa. Huomas kyllä, kun tuolta Alankomailta tuli Belgian puolelle, että tiet meni heti huonompaa kuntoa, että välisti on semmoista rytytystä, että ei ole kyllä mikään ajomukavuus. Nyt sitten katsotaan, mihin tänään jaksetaan ajaa, että varmaan nyt ehkä tuonne Ranskan puolelle mennään. Niin katsotaan, minkälainen paikka sieltä sitten löydetään. Nyt ollaan Ranskan puolella.
todella vanha-aikainen juna. No niin, nyt ollaan saavuttu sitten meidän matkaparkkiin. Tää oli tämmönen kuin Aire Camping Car Park, eli nää on näitä Ranskan Camping Car Park -paikkoja. Lähin kylä on Lerotoi, en tiedä sanotaanko niin, mutta niin ainakin kirjoitetaan. Semmonen 400 kilometriä tänään ajettiin tuolta Alankomaista. Täällä oli 29 paikkaa, hinta oli 12 euroa, siihen kuului harmaan veden kemisan tyhjennys, raikas vesi ja sitten on 6 amperin sähkö kuuluu tähän. Mitään muuta huoltorakennusta täällä ei ole. Tuolla itse asiassa näkyy toi sisääntulo. Mitään kauhean tilavia paikkoja nää ei oo. Ja toi tiekin on aika ahdas, että tässäkin on periaatteessa 2 auton paikka. Tässä ei nyt ketään oo nyt tässä. Mutta joo, ihan hyvin. Siitä Alankomaista tykättiin ihan tosi paljon. Se yllätti meidät positiivisesti. Ei meillä mitään hirveästi ennakko-odotuksia siitä ollut, mutta mitä tykkäsit pelkästään? No tiet oli kyllä ihan hanurista, suoraan sanottuna. Täytyy sanoa, että ei ole paljon huonompia teitä kyllä ajanut. On jostain niin kuin, tuntuu, että ne on jostain jämäpalosta tehty ne tiet. Musta hirveätä ryskytystä koko ajan. Joo, se oli kyllä aika hirveätä. Eihän me mitään muuta kuin läpi ajettiin siitä. Ei. Mutta En mä tiedä, osuuko meille ne pelkät huonot tiet vai? Vai onko siellä kaikki tiet tommosia? Mutta toi oli kyllä tosi huono. Oh. Ei ainakaan jäänyt mitään sellaista fiilistä, että mennäänpä pelkiä kiertää. Ei siinä ole tuossa muutenkaan kuin matkalla tuossa ajettiin. Ei siinä oikein ole mitään, jos vertaa Alankomaihin, niin siinä oli vähän niin kuin joka kylässä olisi sille tuosta. Niin. Teki mieleen, että olisiko pysähtiä vähän ja käydä vähän katselemassa, minkälainen tämä ammattikoe. Siinä olisi mennyt yksi viikko siinä pelkästään niin siihen tutustuessa. Mutta tuossa ei nyt ole ainakaan tuossa matkalla niin oikeastaan mitään sellaista paikkaa, että olisi niin kuin niin, että olisiko pysähtynyt tähän niin, kattomaan. Että mentäisikö niin vähän katsomaan, niin ei ole oikein semmoista mitään. Ja ne vaikutti jotenkin tosi tasokkailta ne niin kuin noi Alankomaiden noi matkaparkit. No oli niin, joo. Se oli hintaan nähden, ne oli tosi niin kuin mun mielestä ihan leirintäaluepaikkoja. Niin oli joo, kyllä. Melkeästi ainakin se mikä oli se maatilapaikka, niin se oli ainakin sellainen. Joo, niin oli. Se oli tosi hieno kyllä. Kyllä itse asiassa kaikki muutkin oli kyllä hienoja. Oli ne siis tosi hienoja ja siistejä kyllä, mitä niin missä oltiin, niin oli kyllä. Täytyy varmaan huomenna vähän käydä. Tuossa pitäisi olla hienot kalliot tuossa vähän matkan päälle päässä. Ja joo, me ei olekaan aikaisemmin niin kuin matkailua tuolla Ranskassa oltukaan. Ei ole kyllä oltu, joo. Eikä kerta meillekin. Niin on. Katsotaan, mitä kivaa me täältä löydetään. Näin on. Nyt ollaan ainakin täyvä tässä. Tultiin käymään nyt tässä läheisessä kylässä. Täällä vaan heposet menee. Niin. Siinä oli aika hyvin tottunut autoihin, kun ei ollut moksiskaan. Me tultiin vähän käppäilemaan tää lähikylään Lekrotoi, vai miten sen sanottiin. Voi vähän katsoa, minkä näköistä on tämmönen ranskalainen kylä. Siellä on kaikkia herkkuja. Nyt on jo jotain suklaata vai? On vissi.
Hannoi tekee jotain vesikävelyä tuolla vissiin. Ah, siellä on sen verran virtausta. Enempikin noita. Treenaamassa. Tässä on tää uimaranta, mutta ei ole vettä ollenkaan. En mä tiedä, onko tuolla joku laskuvesi vai mikä siellä on, mutta ei ole vettä. Ensi kerralla matkamme jatkuu Ranskan länsirannikolla ja saavumme huikean kauniiseen Etretetin kylään. Muista tilata kanavan.